Moikka! Olen Ossi Kettunen, elämäntapamuutoksen tehnyt personal trainer. Elän siis itse elämäntapamuutoksessa, liikun säännöllisesti, käyn kuntosalilla. Oma kehoni toimii esimerkkinä, mitä harjoittelulla voi saada aikaan. Koulutukseltani olen Impulssi personal trainer. Olen lisäksi ollut voimavalmennuksessa ja itse opiskellut ravintotietoa ja harjoittelua. Kilpailut olen voimaleuvanvedossa, otevoimalajeissa. Itse valmentaen erityisosaamisena voisi sanoa voimanostoliikkeet, leuvanveto. Omassa työssä opettajana toimiessani valmennan, ohjaan opiskelijoita työelämään, omaan ammattiin. Työssäni olen sitten tykännyt siitä, että pidän siitä kovasti, kun opiskelija onnistuu, saa onnistumisia aikaan ja edistyy harjoituksissa. Olen pitkäjänteinen, kärsivällinen, pystyy kohtaamaan asiakkaan ja auttamaan häntä tavoitteiden saavuttamisessa.